Morjens, se olisi hyvä keskiviikkopäivää. Se tossa sitten toi Big Brotherkin alko eilen ja tuli katsottua se aloitusjakso, totta kai, koska sitähän on tässä jo venattu monta viikkoa, että keitä sinne taloon sitten oikein lopultakin marssii sisään ja spekulaatiot on ollut valtavat ja käyty kauheita keskusteluja joka palstalla. En ole toki itse kyllä katsonut yhtään spekulaatiota yhtään mistään, mutta arvailuja tietysti on omaskin päässä käynyt siitä, että ketähän sinne nyt mahtaa sitten oikein lopultakin mennä. Ja No, täytyy sanoa, että se oli pieni semmoinen kyllä pettymyksen tynkä, että se alkoi niin kauhean hyvin, että Frederikki menee nyt sitten taloon ja silleen, mutta täytyy sanoa, että kun enhän mä edes noista helkkari asukkaista olisi tuntenut naamasta, jos ne olisi tullut tälläin vastaan tässä, niin en mä olisi tuntenut niistä oikeastaan niin kuin vissiin muuta kuin justi Andy ja Frederiki, että silleen. No, tietysti joku Susanna Ingrenit, kyllähän se nyt tietysti silleen on tuttu, mutta kun ne on tämmöisiä julkkiksia, mitkä tonne nyt sitten suurimmaksi osaksi meni, mitkä on niin kuin tämmöisiä sen Nikon sanassa never heard, ettei ole koskaan edes kuullutkaan välttämättä yhtään mitään, tai sitten ei ne ole mitenkään räväkästi tällä ei esittänyt itseensä missään valossa, niin ei kauheasti kyllä sinänsä kiinnosta. Että kyllä se olisi mielenkiintoisempaa ollut paljonkin se, että sinne olisi tosissaan laitettu justiinsa tuksu, koska ihmiset on kumminkin tirkistelyhaluisia, vaikka mä yritän itse pysyä silleen, että mä haluaisin, että olisi tämmöinen hyvä maine, niin kyllä munkin tekee mieli kytätä, että mitä tämmöiset ihmiset tekee, jotka onnistuu kerta toisensa jälkeen mokaamaan. Ja niiden mokailulla on hirveän hauska herkutella sitten, että kun ne kännipäissään tekee ihan mitä sattuu siellä. Niin se olisi ollut tosi mielenkiintoista, että sinne olisi mennyt justiin tuksu. Sitten Nykäsen Matti olisi ollut aika kova sana laittaa sinne kanssa ennemmin kuin tämä Meriläinen, koska kyllähän nyt Meriläisen varmaan kaikki suurin piirtein tietysti tietää tuosta Seiskapäivää-lehdestä, mutta sitten taas niin tämä Matti olisi kuitenkin pystynyt järjestämään siellä viihdettä ja vauhtia ja vaarallisia tilanteita paljon enemmän kuin joku Meriläinen todennäköisesti, niin se olisi ollut kyllä siinä mielessä paljon mielenkiintoisempaa, että sinne olisi mennyt se, ketä sitten ajattelee. No, en mä oikein tiedä. Tämmöisiä kaikkia ihmisiä, jotka mitä enemmän on mokannut, niin sen parempi se olisi ollut tietysti. Niin sitten kansa olisi päässyt nauttimaan niiden tällä tämmöisellä justiin actionilla, miten ne olisi järjestänyt siellä, kun ne olisi ruvennut kiukuttelee siellä ja vaatii erityisoikeuksia ja kännipäissä riitelee ja kuka olisi sitten yrittänyt ketäkin. Niin Tauskipelto, ne olisi ollut tosi kiva kanssa, että se olisi ollut siellä ja en mä nyt Vesa Keskisestä tiedä, mutta kumminkin ehkä sekin olisi ollut sit kiva, koska julkisuudessahan on kumminkin se puoli, että mitä enemmän sä teet kaikennäköisiä sensaatiomaisia liikkeitä siellä, niin se on tietysti sitä parempi, koska sillä sitten tulee niitä katsojia. Sen takiahan meikäläisellä itsellä ei näitä katsojia ei tässä paljon paskaakaan ole, koska tai kiitos kaikille katsojille, koska sehän on justiin hyvä, että se katsojamäärä on tämmöinen vakiintunut, mikä on niin kuin, että ne suurin piirtein kaikki katsojat on tämmöisiä mukavia katsojia, jotka antaa suhteellisen hyvää palautetta, kun, että siellä taas sitten media huoraamalla niin saataisiin semmoisia ihan perseestä olevia katsojia, jotka antaa sitten sitä paskaa palautetta ihan jokaiselle, niin se ei ole kyllä kiva saada tietysti sitäkään, että ollaan tyytyväisiä tähän, että ei ole niitä hirvittävän isoja katsojalukuja, koska sitten tosissaan kävi silleen, että sieltä tulisi sitä paskaa paljon enemmän niskaan kuin nyt tulee, että tarvitsisi tosi suuren sateenvarjo, että jäisi sen paskasateen ulkopuolelle, kun nyt se menee silleen suurin piirtein vielä tälle aika hyvin ohitte tuosta sivulta.
Ja sitten joku mietti sitä, että tai kysyikin, että tuossa oli tehnyt videon aiheesta, että menisitkö itse Big Brother-taloon, niin mun täytyy kyllä sanoa, että mä jättäisin varmaan todennäköisesti ihan väliin, että siitä saisi varmaan aika paljon maksaa, että jos ajattelisi mennä, siis ei nyt minä julkiksena, kun ei semmoinen ole, mutta semmoisena, niin kuin, jos olisi taas tämmöinen normaali tavis julkki, tämmöinen Big Brother, niin en menisi sellotteeseenkaan, koska mahdollisuudet voittoon olisi niin minimaaliset, että ei kannattaisi itseänsä laittaa sitten likoomaan tämmöisessä asiassa. Mutta seurataan nyt, mikä tuossa on meneillään ja katsotaan, mitä siitä tulee. Että sehän sinne vähän aiheutti tämmöistä niin kuin jännitettä, kun laitettiin sinne Andy. Andy vissiin aiheuttaa aina vähän jännitteitä, kun ihmiset ei oikein tiedä, että miten niiden pitäisi suhtautua Andyin, kun se on vähän isompi stara kumminkin kuin nämä toiset on. Että näistä kumminkin osaa semmosia wannabe julkiksia ja sitten on vaan muuten sekoilleet julkiksia. Mutta eihän se julkiksella tee yhtään mitään, vaikka se meneekin Big Brother-taloon, koska se on jo ihan julkinen henkilö ja sillä on jo kaikki tämmöiset mokailut ja muut systeemit tehty, kaikki tietää, niin suurin piirtein kaiken, niin ei niillä ole silloin enää yhtään mitään väliä, että mitä ne siellä tekee. Ja vissiin hyvän tekeväisyyteenhän ne rahaa tuossa taitaa kerätä, eikä itselleen suinkaan. Että näin. Mutta silleen täytyy edelleenkin sanoa, että pieni pettymys se oli tosissaan, että ketä sinne meni. Mutta ei se mitään. Se oli tällä kertaa tällaiset ja sellaista. Nyt olisi tässä sitten tänään tämmöinen itseopiskelupäivä, kun eilen ja toissapäivänä oltiin ekaa kertaa tosiaan siellä koulussa. Ja sitten tänään pitäisi vähän tässä itsekseen opiskella, lukea vaikka tämmöisiä kuvastoja ja vaikka sitten lehtiä ja mennä käymään rautakaupassa ja mä varmaan meenkin tänään käymään kyllä jossain rautakaupasta, ainakin mä toivon, että mä pääsin menemään vaikka, sanotaanko nyt vaikka kodin terraan tänään, niin sekin olisi ihan hyvä. Siitäkin saa itse opiskelua ja sittenhän sieltä on tullut jo se tehtävä. Nyt onkin sitten pakko tuua se kone tänne, kun on pakko ruveta tekemään niitä tehtäviä tuolla verkossa sillä Moodle-oppimisalustalla, niin täytyy sitten hommata tämä kone tänne. Että ei tarvitse niiden tehtävien takia sitten matkailla aina tuonne toiseen osoitteeseen. Kyllä. Eli se aiheuttaa nyt sen, että sitten kun täällä on tämä kone käytössä, niin toivottavasti mulle ei sitten taas luiskahda se sille puolelle, että mä olisin tuolla netissä sitten suurin piirtein 24/7, niin kuin tässä on tullut viimeiset 2,5 vuotta tehtyä, mistä mä oon nyt sitten oikeasti yrittänyt vierottautua hyvinkin pitkälti pois. Ja jos joku ihmettelee, että minkä helkkarin takia mä käyn psykiatrilla, niin se johtuu siitä, että eihän mulla tässä mitään skitsofreniaa ole tai ei silleen viiraa vintissä, mutta mulla on kauhea tämä nettiriippuvuus ja ihmisriippuvuus ja sellaista. Niin mä yritän käydä siellä sen takia, että se mut tästä nettiriippuvuudesta ja ihmissuhderiippuvuudesta vähän niin kuin vierottaisi pois. Ja sitten siellä samalla tutkitaan myöskin sitä, että josko voisi olla niin ihan oikeasti, niin kuin mä joskus aikaisemmin tehnyt asiasta videon, että voiko minullakin olla Aspergeri piilevästi sitten tuolla jossain takalalla, että selittääkö se tämän kauhean juuttumisen tietynlaisiin asioihin ja sitten hirvittävän keräilyvimman ja tämmöisen, mutta ei voi tietää, että se on kesken se tutkimus aika pitkälti, mutta se kyllä etenee siitä pikkuhiljaa. Täytyy siitä sitten kertoa, kun saa tietää itsekin jotain, mutta tosiaan en käy siellä psykiatrilla sen takia, että olisin hullu, vaikka eihän kukaan ihminen täysin normaalia, mikä on normaalia, niin semmoista ei varmaan olekaan. Ei ole normaalin tämmöistä normia määritelty, niin kyllähän jokainen ihminen pikkasen jollakin tavalla vinksahtanut on. Mutta en niin kuin sillä tavalla ole hullu, että mulla olisi mitään vaikka kaksisuuntaista mielialahäiriöitä, tai mitään skitsofreniaa tai mitään tällaista, mutta tällaista
pientä riippuvuutta on havaittavissa. Mutta se, että se on määrännyt masennuslääkkeitä, että se on määrännyt rauhoittavia lääkkeitä, niin mulla on sellainen tunne, että ne joka tapauksessa tuommoisista paikoista määrää suurin piirtein kaikille jotain lääkkeitä, oli sillä sitten yhtään mitään tai ei ollut, koska sehän on kumminkin olla lääkäreillä se tarkoitus, että ne saa määrättyä ihmisille lääkkeitä, koska nehän saa niistä sitten provisioita tuolta, kun lääkefirmat antaa niille kaiken näköistä matkaa ja muuta tämmöistä. Mitä enemmän sä määrät pillereitä kansalle, niin sitä paremmat bonukset sitten tulee lääkefirmoilta, niin pakkohan tämänkin oli nyt sitten myöskin minulle niitä määrätä. Ja kun se tietysti, kun se kuunteli siinä, kuinka ahdistunut sitä oli näistä tietyistä asioista, niin ehkä se sitten meinasi, että kun annetaan vähän rauhoittavia, niin se ihminen sitten rauhoittuu. Mutta kun mä tiedän, että mulle ei tämmöiset lääkkeet tämmöisissä asioissa mitään auta, kun se on ulkopuolelta tuleva ärsykö, mikä sen niin kuin tämän kaiken aiheuttaa, ja itse nettiriippuvuutta vaikka poista millään rauhoittavalla, niin enpä minä niitä sitten syö. Ja enkä mä, kun joku ihmetteli, että miksi mä mainostan niitä, niin en mä mainosta. Se oli täyttä sarkasmia se, että pilleriä ottaa joka vaivaa. Mun mielestä pilleri ei auta joka vaivaa. Ei ole. Tämmöisiä onnellisuuspillereitä ei pitäisi mennä ikinä syömään sen takia, koska ne vaan niin kuin turruttaa nämä tämmöiset tuntemukset. Ja sitten ei se ihminen siitä mihinkään toivu. Se vaan sitten kaikki tunteet kuolee pois ja se on sitten vaan niinku joku zombi sen jälkeen. Niin ei ikinä missään oloissa kannata mennä syömään näitä pillereitä. Jos ei siis ole oikeasti niin masentunut, että on pakko syödä, että se pää saa levätä sitten sen takia. Mutta tämmöisessä kohtaa, kun ei ole niin mitenkään masentunut, että erityisesti vaan on vaan muutama pikku ongelma tuossa, niin ei sellaisia ruveta kyllä sitten syömään. Sitten mä ymmärrän kyllä ne lääkkeet, että jos syödään niin tuommoiseen vaikka verenpainetautiin, niin kyllähän siihen nyt varmaan pitää syödä lääkkeitä, että saa sen verenpaineen tippumaan, jos ei sitä saa millään muulla konstilla tippua sitten. Ja sama joku vaikka diabeteslääkkeet, niin jos ei se millään muulla tipu, niin onhan siinä silloin pakko käyttää jotain lääkkeitä, mutta mitä vähemmän käytetään lääkkeitä ylipäätään yhtään minnekään, niin sen parempi se on. Tietenkin jos päätä särkee 4 päivää peräkkäin, niin ehkä siinä kohtaa tulee mieleen kyllä ottaa jotain särkylääkettä, mutta onhan tässä viime aikoina todettu aika pitkälti, että nekin on aika vaarallisia, jos semmosia syödä, että niistä voi tulla vaan pahempia oireita, jos mennään syömään kauheasti kipulääkkeitäkään. Mutta se taas sitten, että jos ihminen haluaa saada päänsä sekaisin, niin kyllä se sen päänsä sekaisin saa joka tapauksessa, että jos ei se saa noita laillisesti noita pillereitä hankittua tämmöiseen päihdyttävään tarkoitukseen, niin se hankkii ne kyllä kadulta joka tapauksessa. Ja jos se haluaa sen tehdä, niin se tekee sen joka tapauksessa, oli joku antanut mitään esimerkkiä tästä asiasta taikka ei. Mutta mun henkilökohtainen mielipide siis on, että ei. Jyrkästi ei käytetä yhtään mitään, jos ei ole mikään äärettömän todellinen tarve käyttää jotain. Nyt tällä hetkellä mulla ei ole itsellä mitään käytössä, että ainoa mitä mä otan joskus silloin tällöin satunnaisesti on, niin on toi melatoniini siihen, että sais nukuttua paremmin. Mutta mä oon saanut aika hyvin sen rytmin kohilleen nyt, että mä en enää valvo tonne 2 yöllä yleensä. Et viime viikollakin meni vaan 1 päivänä. Mut sekin oli jännityksestä johtuva asia, kun piti olla aamulla menossa sinne heksuhaastatteluun siitä koulun henkilökohtaistamista jutusta, että mitä opiskellaan ja milloin opiskellaan, niin se oli vähän jännää, niin sen takia ei saanut sitten nukuttua. Kyllä, ja mitäs vielä paasataan tähän samaan rahaan, kun tässä nyt ollaan aloiteltu. Tämä on nyt taas jo 14 minuuttia pitkä, että se on aika miellyttävää, että ihmiset ei tykkää katsoa näin pitkiä, mutta kumminkin. Niin, joku ihmetteli sitä, että saako työttömyyskorvauksella ostettua tuommoisen Saabin, tuommoisen 93 Saabin. No ei kyllä saa, ei todellakaan saa. Se ei ole minun auto, mutta en mä siinä myöskään sanonut, että se olisi minun auto. En mä pystyisi ostamaan työttömyyskorvauksella
siis millä mä nyt myös mä opiskelen nyt siis työmarkkinatuella, mä sain sen ilmeisestikin nyt sit siihen, että vaikka olenkin koululainen niin, tai opiskelija, niin mulla on työmarkkinatuki käytössä, ettei tarvitse olla opintotuella. Niin koska se on nykyisin mahdollista. Ja niin ei sillä työmarkkinatuella osteta mitään ton hintaisia saabeja, mikä toikin nyt oli, vaikka ei se nyt mikään uusi ollut tietenkään missään tapauksessa, mutta kuitenkin. Mulla on se 900 saappi olemassa ja sen hintaisen saapin, mikä se oli, niin sen pystyy kyllä ostaa työtönkin ihminen, että se pystyy kyllä sen verran pistää sivuun sitä rahaa, että se pystyy sen ostamaan ja näin. Että mä tyydyn kyllä ihan siihen vaihtoehtoon, tai ei sanota tyydyn siihen vaihtoehtoon, vaan olen ihan tyytyväinen siihen vaihtoehtoon. Ja sitä sitten yritän ylläpitää. Siinäkin on vaan se tietysti kyllä, että noilla työmarkkinatuilla niin noi käyttömaksut ja sitten vakuutukset, niin onhan ne nyt aika paljon, mutta toisaalta jos aiot käydä jossain vaikka justi opiskelemassa, niin täälläkin täytyy olla se auto käytössä, koska täältä julkista liikennettä ei oikein mene. Tai menee silloin kun menee ja sillä ei pääse niihin paikkoihin, mihin pitäisi päästä tiettyyn aikaan. Me ollaan kumminkin sen verran landella, että ei onnistu lähteä milloin sattuu. Mutta jos tommosia saappeja kuin tuo 93 on, niin silloin täytyy kyllä ihmisen olla töissä. Ei se pysty semmoisen, niin kuin, no ajaan ehkä pystyisi, mutta ei se pysty sitä ostamaan. Ja eikä se pysty maksaa sen käyttömaksujakaan, koska siinä on aika paljon suuremmat kumminkin kuin tuossa toisessa. Että näin. Mutta juu, jälleen kerran. Mun pitäisi varmaan jatkaa tätä haahuilua tänään keskiviikkoisena päivänä. Hoidan näitä kaiken näköisiä erinäisiä asioita. Ja tuossa aamulla tilasin auton huollon ja ensimmäiseksi. Ja sitten tilasin itselleni lääkäriajan. Se on tänään joskus 1:30 aikaan lääkäriaika. Jos sitten pääsis käymään laboratoriossa tuossa vaikka huomisena päivänä. Täytyy toivoa, koska se olisi ihan jees. Täytyisi käydä. Täytyy käydä, on pakko käydä tässä kohtaa. Se on ihan oikeasti vaan nyt tehtävä. Ihan joka tapauksessa. Ja yllättävän hyvin sainkin ajan kyllä sinne, että kun pikkasen kusetin sitä, että minkä takia olen menossa. Mutta kyllä se julkinenkin puoli toimii aika hyvin loppujen lopuksi, kun vaan kehtaa pyytää ja osaa pyytää ja näin. Koska siinä on vähän silleen, että palveluissakin se on se tapahtuma silleen, että sä saat tasan sellaista palvelua, kun sä itse sinne niin kun annat itsestäsi kuvan, että jos sä aloitat sen puhelun paskasti tai käyttäydyt siellä liikkeessä paskasti, niin et voi olettaa, että se tämä vastinekaan sen parempaa sit välttämättä olisi, koska minulle yksi kerran sanoikin tuo terveydenhuollon puolella, kun siitä juteltiin tästä asiasta, niin että just se, että sä saat sellaista palvelua, kun sä itse olet. Jos käyttäydyt moitteettomasti ja olet ystävällinen ja avoin ja tällainen, niin sä saat ihan hyvää palvelua. Mutta jos rupeat vittuilemaan niille virkailijoille ja työntekijöille siellä, niin ne vittuilee sulle kyllä saman tien takaisin. Koska ei ne, vaikka ne onkin asiakaspalvelijoita ja niiden ei pitäisi, mutta ei niiden tarvitse kuunnella kyllä välttämättä ihan kaikkeakaan loppujen lopuksi sitten. Se voi olla, että ne ei sano mitään pahasti, mutta se voi olla silleen, että niiden aikojen saanti viivästyy ja tulee tämmöistä kaikennäköistä muuta sitten siinä kohtaa. Mutta jos on asiallinen, niin silloin melkein aina kyllä tulee. Kyllä mä ainakin sanon aina palvelua silloin, kun mä oon tarvinnut sitä johonkin asiaa. Vaikka en mä nyt välttämättä aina mikään ystävällisyyden perikuva olekaan, mutta kumminkin. Sellaista. Mutta tästä videosta tuli tosi pitkä. Ja tämän laittaminen kestää taas ihan äärettömän kauan. Eli
nyt täytyy lopetella, koska muuten ei hyvä seuraa. Tai sitten tämä täytyy laittaa kahtia. Täytyy nyt katsoa sitten tosi iltasella, että mitä tämän kanssa tekee. Mutta mä jatkan harjoituksia tälle päivälle täällä näin ja katsellaan, mitä sitten huomenna. Pitäisikö huomenna tehdä omppuhilloa, kun nuo omenat on kaikki kypsiä ja mahdollisesti omenamehua ennen kuin räkät tirastaa, syö kaikki omenat puista ja puitten alta. Mutta se on sitten huomisen homma se, tänään ei kerkeä, tänään tehdään muuta. Että näin. Ja hyvää keskiviikkopäivän jatkoa, mutta siinä vaiheessa kun tämä video ilmestyy, niin se on jo keskiviikkoilta tai torstai aamupuoli. Että hyvää loppuviikkoa ja palataan asiaan taas jälleen myöhemmin. Heippa!